Paljonko on 2/3 18 eurosta? Jälkeen tämän laulun kaiken osaat, yksinkertaisella neuvolla. Ja vain ensin rahat 3/3, ja siis nimittäjällä. Ja kaksihan niitä tarvittiinkin, vastaus kerro sillä tietenkin. Ja vain ensin rahat 3/3, ja siis nimittäjällä. Ja kaksihan niitä tarvittiinkin, vastaus kerro sillä tietenkin. Paljonko on 3/4 8 karkkipussista? Jälkeen tämän laulun kaiken osaat, yksinkertaisella neuvolla. Ja vain ensin karkit 4/4, ja siis nimittäjällä. Ja kolmehan niitä tarvittiinkin, vastaus kerro sillä tietenkin. Ja vain ensin karkit 4/4, ja siis nimittäjällä. Ja kolmehan niitä tarvittiinkin, vastaus kerro sillä tietenkin. Paljonko on 4/5 10 limupullosta? Jälkeen tämän laulun kaiken osaat, yksinkertaisella neuvolla. Ja vain ensin limut 5/5, ja siis nimittäjällä. Ja neljähän niitä tarvittiinkin, vastaus kerro sillä tietenkin. Ja vain ensin limut 5/5, ja siis nimittäjällä. Ja neljähän niitä tarvittiinkin, vastaus kerro sillä tietenkin. Tietenkin.